Myrskyvaroitus on yhdistys, joka on perustettu ihan hiljattain. Se on perustettu nyt myös Ruotsiin ja sellainen perustetaan myös Amerikkaan. Tarkoituksena on yrittää niin suurelliselta kuin se kuulostaakin, niin pelastaa ilmasto ennen kuin on myöhäistä, koska nyt on kiire, jos me halutaan, että seuraavat sukupolvet saa tällä pallolla vielä elää. Ja sen takia me ollaan valistettu muusikoita mukaan ja järjestetään keikka 3. marraskuuta. Ja siellä on Anssi Kela, Jona, Janna, Diandra, ties keitä muita. Hanna Pakarinen ja keikka on siis Tavastialla. Ja koska asia koskettaa kaikkea, niin me laitettiin Lauran kanssa extemporea pystyyn Pop-up Ilo-kuoro. Sinne on otettu mukaan junnut ja mummot. Ja sanotus on tehty junnuja ja mummojen kanssa yhdessä Laura, minä ja Minna. Ja siitä on tullut sairaan hyvää kamaa. Sitä kannattaa tulla katsoa Tavastialle 3.11.